Purkamaan klassikkopeli, kun OJK, Hannu Patronen vieressä tässä. Miten Hannu näet tämän päivän pelin? Millainen peli tämä on? Se on tiukka väyntö. Puksu on kyllä fyysinen joukkue, että sen saa aina painia. Ihan täydellä tehot. Oli ihan kiva pelaa, mutta sai myös paljon tehdä tuntia. Millä lailla sinun mielestä klubin pelastana? Oletko parhaimmillaan vai liittyykö tämmöinen perusklubin suoritus? No, oli nyt vaikea vieraspeli, että pitää olla tyytyväinen siihen, että pitää kunnioittaa vastustaja oli hyvä. Ei voi aina ihan dominoida miten vaan, että saatiin kumminkin ne tosi hyviä paikkoja siinä, ehkä 5 kappaletta, niin se pitäisi riittää niin vieressä. Ja tää taitaa olla kauden 9-0, eli onko teidän puolustus nyt se tuki ja turvasi? No kyllähän se, mutta se on myös hyökkäys on meidän puolustus, että ne hyökkäävät sen verran paljon. Ei päästä vastaan niin lähelle maaliin, mutta vaikka kuksi tänään ehkä oli tosi vaarallinen muutama kerran. Joo, me saatiin kiittää vähän peskariikin pirttimalla. Miten te saatte pysymään porukan närkäisenä? Nämä peli näyttää kaiken kaikkiaan pitkä kausi hyvää pelitöllä. Miten teidän joukkueet pysyvät närkäisenä? No siinä on kova kilpailutilanne meille, että kaikki haluaa pelaa koko ajan ja joku näyttää treeneissä koko ajan parhaansa pääsee pelaamaan. Ja totta kai me halutaan voittaa mestaruus, me halutaan voittaa jokainen peli ja päästä sitten Eurooppaan ja niin edespäin. Niin, maalivahtivalmentaja niin sanoi, että et ole harjoituksessa maaleja tehnyt, mutta nyt teet kerrottu siitä maalista. No ei, siinä mitään, se oli todella hyvä kulma, ettei se tarvitse pistää pää eteen ja se oli hyvä maskianto, meidän muu hyvä topparipari feitti ja sitten tarvitse pistää päähän, niin ei pää eteen, niin se oli siellä. Miten se näkyy sinun mielestä Mosan poissaolo, Moreluksen poissaolo, Deenin poissaolo, Pirisen poissaolo, näkyykö se mitenkään teidän pelissä? No totta kai tavallaan, mutta ne on erilaisia pelaajia, taas mikä tulee tilanne erilaisia pelaajia, että näissä välttämättä aina huonona asiana. Mutta onhan niin tietyt erityistaidot niillä kavereilla, että kyllä se joissain tilanteissa näkyy. Onko lehdistöllä kysyttävää Atterosilta? Ellei, kiitos Hannu ja tervettä loppuun. Kiitos. No niin, jatketaan. Aplodien jälkeen Mika Lehto, sun kommentti. Miten näet tänään klubin pelin? Joo, hyvä jotain vaan kaikille. Me oltiin tarpeeksi vielä tänään. Se on selvä. Kyllä nyt opera vähintään oltiin vastaan ja edellä kuvita pari maalia. Kupsi hyökkää todella suoraviivaisesti ja kova painimista meidän päässä välillä, mutta semmoiset hyvät maalipaikat, niin ne kuitenkin kohtuullisen vähissä. Ja meillä tuossa toisella puolella avautui erittäin hyviä maalipaikkoja. Ja vähän myöhäisen jäi 2-0 maali, joten se joutui penkille vähän turhaan jännittämään, mutta nolla päästettyä maalia, niin kuin tuossa tuli esille jälleen kerran se meidän selkäranka. Ja nyt me ollaan ilman Moralosta tehty 6 maalia, että ehkä on semmoinen joukkueellekin tärkeä, että 6 maalia me näytettiin, me pystytään tekemään maaleja ilman meidän alkukauden keskushyökkääjää. Niin, taitaa nyt maalien on viimeiset 4 peliä 16, yksi aika murskaava tahti tällä hetkellä. Pystyykö teitä kukaan nyt pysäyttämään? Kausi on alle puolen väli, joten erittäin paljon kautta jäljellä. Historia on osoittanut, että kauden alussa mestaruutta ei voiteta, mutta se voidaan hävitä. Ja me ollaan hyvin junas mukana. Mennään sinne tavoitteita kohti, mutta mitään ei ratkenut. Kohta alkaa europelit ja kyllä mä muistan viimeiset 2 vuotta, että me ollaan johdettu sarjaa, kun lähdetään europeleihin ja ollaan tultu niistä ulos, niin ei ole enää johdettu. Ja ollaan pelattu hyvin niin seuraavassa. Välillä olisi toivonut, että melkein tiputtaa sekan kerroksella, niin saadaan keskittyä Veikkausliigaan, mutta me ollaan menty pitkälle niissä viime vuosina ja toivottavasti tietysti mennään tänäkin vuotena. Meillä on parempi ryhmä ilman muuta kasassa kuin parina edellisenä kautena. Ja me ollaan onnistuneet palvelusprosessissa myös paremmin kuin paremmin ensin kautta. En mä kyllä sitä pelkää. Mä koen sen semmoisena haasteena, että tervetuloa Eurocupin, me näytetään, että nyt me ei romahdeta. Niin, teidän pelinne on kyllä nyt todellakin tasapainoista.
pelaajat on motivoituneita, minkälainen osuus sinulla on asia? Kaikilla on oma osuutensa, että siellä on moni ihminen tehnyt jo hyvää työtä, että joukkue on kasattu, minkä pituisia sopimuksia, koska ne loppuu, se on jo semmoinen peruslähtökohta ja millaisia pelaajia siinä on. Siinä on moni ihminen tehnyt hyvää työtä ja tietysti sitten pitkä talve pelaat on tehnyt töitä ja tietysti minä ja Jose Rivero siinä ehkä sitten Ville Valleen, Jaakko Piensohan valmennustiimi ehkä tärkeimmät jäsenet, niin mekin ollaan varmaan onnistuttu siinä, ainakin tällä hetkellä tuntuu siitä, että ja totta kai haluan nostaa Jose Riveron painoksen esille, koska hän on selkeästi tuonut uusia asioita meidän harjoitteluun edellisiin kausiin verrattuna ja nyt on helppo tällä hetkellä sanoa, että ne on onnistunut ja joukkue tärkein pitkällä kauden aikana, että joukkue kehittyy koko ajan, että meillä kyllä riittää nälkää pelata vielä paremmin. Me ei mitenkään maksimilta vielä olla saavutettu mun mielestä tuossa joukkueen pelaamisessa, että kyllä me pystytään parantamaan. Miten voitko avata Mosan poissa oloa? Tuomas Peetin tuossa on. Heillä molemmilla on pienet vammat ja odotetaan, että he ovat seuraavissa treeneissä täysin mukana ja sitä kautta seuraava peliin, että hyvin pienistä vammoista oli kysymys. Ja siitä arvotaan varmaan seuraavan kysymyksen, kenestä puhuit, eli Morelos, ikäinen tilanne. Joo, HJK tiedottaa siitä sitten, kun on tiedotettavaa todennäköisesti huomenna, että silloin kuullaan mahdollisesti lisää ja odottamaan sitä tietoa. Kiitos Mika. Otetaan tähän sitten Sebastian Sorsa täällä. Paljon. Niin, Sebastian Sorsa, entinen kotiseura vastassa. Miten se tänään meni täällä? Miten näin? No. En kuullut tuossa valmentajan analyysiä, kun panan vaan osittain, mutta kyllä varmaan oli totuuden siemen, että meillä oli hyvää painetta paljon tänään ja oltiin hyvin pelissä mukana, mutta ei ehkä semmoisia superpaikkoja saatu luotua, että periaatteessa tasaväkinen ottelu, mutta ehkä me olisi voitu olla vähän vaarallisempi. Niin, se puolustuslinjaklubilla se oli ehkä se kova ylitettävä muuri tänään kuitenkin. Niin, meillä oli erikoistilanteesta oli pari paikkaa ja sitten siinä oli tässä olla Saksmanin Ville päästössä 16 laukoon ihan hyvästä asemasta, mutta ei semmoista miljoonaa tällä paikkaa ollut kyllä, että se oli vastustaja hyvyyttä varmaan sitten. Miten jos katsoo, että perinteisesti klubin laitalinkin todella hyviä mensaa, varsinkin viime peleissä sinun laidalla Atoa, miten sä näet heidän pelin tänään? Klubin laitalinkkien peli. No meillä oli yksi onnistuja ainakin tänään, toi Jiri, joka tuossa luudas vasemmalla laidalla. Että hän kyllä onnistui mun mielestä tosi hyvin siihen, että Evans taisi tehdä hattutempu just viime pelissä. Ja yksi klubin vaarallisimpia pelaajia. Mulla oli ehkä pari semmoista hauskaakin stunttia, kun mä juoksin tuonne asfaltille. Mutta se on semmoista joskus ja kuten mä sanoin, niin joukkueena hävitään kaksikaapalat ja voitetaan niitä. Se on aina myös siitä kaverin tuesta ja koko joukkueen toiminnasta kiinni se tekeminen. Ja tänään oli hyvä esitys meiltä kovaa vastustajaa vastaan. Niin, näitä poissaoloja on paljon, että se ehkä rasitti KuPSia enemmän. Ilmeisesti sulla tuli odotus yli täyttöön. Joo, näitä tulee. Miten sitä nyt kosataan tämä puolustus taas? No tuossa tuli kylmiltään, tuossa on kaveri ollut yli vuoden loukkaantuneena ja pelasi tollasen matsin ja mainitsin tuossa Hirin, niin se on hyvä asia meille. Meillä on näitä savolaisia junnuja nousee tuosta kentälle ja Nisu tuli tuohon vasempaan laitaan ja oli ihan kingi tuossa. Et tässä joukkueessa on voimaa ja yllättävästi myös levet. Joo, ja laitan lopuksi klubin faneille terveesti. Ei tää tähän jää. Kiitos. Onko se paljon kysyä? Ellei niin hyvää avinakaan tuu. Niin Jani, miten se tuliko tässä kaikki puhuttu ja miten sä näet pelit? No, mä en tiedä, mä oon ollut missään vähän eri pelissä, mutta mun mielestä meillä oli hyviä paikkoja. Että
missä se Jillillä oli ekan puolella ihan tuhannen taas paikka, pääsi laukalla tosi läheltä. Vähän varovainen laukaus, varmaan itsekin yllätty, että tuli tommonen paikka. Ja Niskasen Jilli pääsi keskeltä läpi ja vähän huono ratkaisu, vaan yritti, en mä tiedä, nostaa veskarin yli. Ja vähän ennen kuin HJK teki ton 2-0, niin me päästiin puskemaan ihan vapaasti siitä sivuvaparista, jonka Nissi se tai toi Nisu laittoi oikealta puolelta. Tai anteeksi vasemmalta puolelta. Mä oon kerta kaikkiaan vaan niinku, mä en oo tuloksen missään nimessä tyytyväinen, mutta ehdottomasti meidän joukkojen peliesitykseen. Että me saatiin, en tiedä onko mikään muu joukkoissa on 11 laukausta klubiin vastaan ja maalin kohti menet laukaukset oli meille 6-4 ja klubi on erittäin hyvä joukko, se on niinku, se on annettava klubille, että heillä on erittäin hyvä rakenne pelissä, sitä on vaikea puolustaa. Me onnistuttiin siinä paikkapaikoin tosi hyvin ja on klubilla sen verran hyvät yksilöt, että väistämättä sieltä vähän päästiin, ne pääsi sieltä raosta ja ne pääsi tuosta keskikentä aika keskeltäkin välillä tulemaan, kun me piti pakko nostaa vähän prässiä ylös, mutta niin kuin kokonaisuutena mä oon tuon meidän esitykseen tosi tyytyväinen ja ei tässä näkynyt mun mielestä poissaolot, että niitä voi jossitella, että me oltiin hyvällä jalalla, että siellä oli kulit oli mun mielestä niin kuin ajatellaan, että se on ollut, mitä se on ollut 1,5 vuotta kohta pois, niin piruvaava esitys häneltä ja missä se Jiri, niin erinomainen esitys. Niin, itse riitteli vaan nyt lähettää uutta pelisuunnitelmaa tekemään ja sitten hakemaan voittoa. No sinähän tämä valmentaminen on, että näissä ottelurukkissa niin tämä on tämmöistä murmelipäivää, että kaikki päivät on, niin kuin, on peliä, palaudutaan ja valmistaudutaan, että sitähän se on, että enää nämä valmentajatkin vähän raskaita, että olisi kiva vielä treenatakin ihan niin kuin normaalisti, mutta totta kai me ollaan pehtyneitä tulokseen, mutta niin kuin peliesitys on mun mielestä niin kuin ehdottoman hyvä ja mä tykkään tästä meidän fiiliksestä, mikä meillä on, että HJK on niin kuin Pana varmaan ensimmäinen valmentaja, joka on marisee, kun me pelataan vähän kovaa niin kuin, me ollaan fyysinen joukkue ja sitä mun mielestä suomalainen jalkapallo tarvii, että joku joukkue niin kuin pelaa vähän niin kuin miesten peliä ja mun mielestä tänään on ihan siisti peli, mentiin miehekkäästi ja kyllä klubi on myös fyysinen joukkue ja sillä lailla me oltiin aika tasaväkisin, mutta niin joka tapauksessa niin tästä muistin ihan hyvä lähteä keskiviikkona Turkuun. No niin, ja voittujen tiedä, onko kysymyksiä lehdistä? Kiitos. Kiitos.